No niin, on rekori. Ja niin. Sampa, te aloitus. Joo, että mulla on Proton kanssa pelaamassa tota... Mikä täällä on? Survivor V2. Survivors Beta. Survivors Beta. Kunhan tää nyt menis tonne. Ah, sori. Mä ajattelin, että saa tehdä aloituksen ihan rauhassa. No niin. Elikkä siinä on Proto tommonen ihme. Sä oot ihan samanlainen, että sun on turha nauraa. Ai ja mikä näytän tämmöset puuhapetet vai? Mennään sitten, Sampa johtaa. No okei, meikä johtaa. Tää on vissi vähän saman tyyli niinku tuo Slenderman, niin silleen sinänsä kun pitää... On aika saman tyyli, paitsi että on vaan kooppi. Tuplasti. Ääsreippi. Pysyks sä perässä? Juu, mä oon ihan sun perseen takana. Alright. Sampa, kato meidän taakse. En kato. En mä halua nähdä sitä. Hei, lentokone raata. Tai ihme, ääntä kuuluu. Onks tää mitään? Mikko hiljaa siellä. Ei toi ei toimi. Hei, tuolla. Mä käyn röökin BRB. BRB. Tuolla on lappu. Jep. Mitä sä poimisit ne lappu? En mä tiedä, tossa on muuten hirveä grafiikkapuki näkyy tuonne. No mennään nyt. Jup. Tuu perässä. Korvaa Sampaa löyryntäni vitusti. Juu. Ettei hengästy. Seuraavaks sä kävelet työkalu päässäs. Ei, tuonne nyt ei ole jotain. Nenää valoa metsässä. Tää taskulampukissa pois. Hei, lappu. Mikä vihtu tää? Karuselle. Aja noin se saa. Sampo mene. Eikä näy mömmötystä vieläkään. Se odottaa vittu. Kuitenkin jos se puska takaa tulee kohti silleen, hei kaveri, oisko heittää pari rullaa paperii? Voisin kertoa hyvä vitsi Meksikosta, mut se meni yli raja. Äiti muore, miksi sinulla on niin isot korvat? Että voisi kuulla sinut paremmin. Miksi sinulla on niin isot hampaat? Että voisi syödä sinut paremmin. Vasemmalla on jotain. Se on se lentokone siellä vasemmalla. Ei joo. Ei voi. Tavarakontte. Tulen perässäsi. Miks et? Hei, täällä on lappu. Löytä. Mennä. Häivytä. Siellä oli. Näiksä se? Joo. Huhhuh. Tuolla jotta, hei, tuo on muuri. Elikkä mennään tähän suuntaan. Se sit on meidän takaa, vissiinkin. Kohtu hyppää puun takaa, sää. Niin se hyppäs puun takaa! Proto! Niin, muistutaan mielen sano. Tässä pelissä
Enkä Minecraftista. Tuppa kiinni, heti! Et sieltä ei hyppää joku satana mömmö jostain puun takaa. Koska sit se todennäköisesti tulee joku. Juoksu! Ne! Tuu peräs! Missä oot? Siellä. Tuli säikkö paska. Se hyppäs sieltä puun takaa taas. Muista tuon protoko, me tapaamme, niin lyömme nuo. Mä otan. Täh? Tees äsken sanoit? Vasemmalla jotain. Vasemmalla? Älä mene sinne päin, mut siellä on siis jotain. Kierretään silleen hienosti. Tässä on joku auki jo. Nyt se teleporttaas taas. Ääni pätkää se saman tien kun se teleporttaa. Katoppa saa piruttaa ympärille. Takana, älä kato. Näkyy punaiset silmät. Kuin rubiinit. Some oikealla, älä kato oikealla. Juu, en kato. Vittu selkäkutia. Pakko rapsuttaa. Älä nyt rupee rapsuttaa, saatana. Rapsutin jo. Vittu kädet hiko. Mene! Juu. Saatana. Eihän sille, me se ensin. Ei. Vittu nössö. Vettä manliini. Niin, vittu. Manly man. Ei, mitä? Aikuiset ensin. Mitä? As. Katokki, jos sä näet minun vanhuuksiksi. Tää niin pätkää se mitään saman tien kuin se teleporttaa. Ei tunnu enää kuumottavan. Ei näy. Mene. Mä vaan tarkistin. Juokse! Missä sä oot saappaa? Takannas! Juokse vaan! Elä vaan pysähdy! Noni. Se nyt saa mennä ensin. Jaa! Sun vuoros. Ui vittu. Se on vasemmalla, älä vaan kato. Se on ihan meidän vieressä vasemmalla. Minä niin tykkään noissa sun kumisaappaissa tietysti. Minä oikein. Juh. Okei, mulla on 2-3 lappua löydetty. 3. Varo, älä mene sinne päin, älä mene! Oikealla! Äpäpää! Voi vittu. Aika! Juoksen taaksepäin. Juu. Ne on sun takana koko ajan. Minä voisin vaikka vannoa, että sinä ei ole Hitmanin aamioituneen. Niin, sehän onkin vähän. Puuttuu vaan se viivakoodi niskasta. Täällä spamnas päällä! Oot sinne perässä? Olen. Sä saat johtaa. Se spamnas meidän päälle! Joo vai? Juu, sun taakse spamnas. Mennään tohon suuntaan.
Ui vittu. Ai se tekee tommosii dick move. Vähän tänne päin. Mikko, heitä veto, kumpi meistä kuolee ensin? Molemmat. Saatana, teleporttasi häipäs samantia. Huomasis? Joo. Katoppa ympärillä. Takana on. Kui se protto säikyy yhtä? Mä oon niin serious face. Papa poker face, poker face. Niin paljon, että mä en vitti huutaa. Tos on oikealla. Vittu sormi sprintin päällä. Joo, laki. Näyttäis olevan jotain. Tääkin tuntuu siltä, että siellä olisi jotain. Vielä puuttuu sekaisin yppäistä nurkan takaisin. Look at this dick! Zappa! No. Kerro. Hiljaa siitä asiasta. Nyt se pitäis säikyttää sut. Saatana. Kostoks. Muhikoa kädet. No niin. Muhikoa perse. Mä seuraan sua niin paljon. Nyt on pakko mä kuivella käsi. Noin. Se mörittämään takan. Jaha. Se lentokone on taas tossa. Nyt mennään tohon suuntaan. Ihanko se vaan niinku painois minu, et se niinku sinu koita säikytellä? Ei, mä oon ihan sun persessäs kiinni. Et kyl se menee ensin mun perään, koska mä oon hosti. Jaa. Punainen killus taivaalla. Älä muuten kato ylöspäin, koska sit sä näe eteenpäin. Mitä se on taas? Perkele. Onko se halus mennä menemään tohon suuntaan? Mutta minähän menen! Tappaatko mun perässä takaa? Juh, olen. Mä oon tässä sun sivulla. Ai, mene mun ohi, mene mun ohi. Messi ensin tällä kertaa. Älä kato taakse, älä missään nimessä kato taakse. Joo, ei tiedä, että se oot siinä. Se oli äsken mun ruunus! Se on 3 kertaa hypännyt tohon minne eteen jo. Sille sun selän taakses. Vittu, me kusen niin paljon multaa kohta. Joo. Proto, sanota, joo, minä näin sen käden taas. Kiva, kun tuut sen kätes kans siihen. Kuva ruutuu.
4. Hienoa. Tappu, missä oot? Sun takanas. Hyvä, mene mun ohi vuorostas. Ei, kyllä se saat mennä vielä hetken aikaa edes. Onks aivan vittu tosissas? Ole. Se vaan tuli tota niinku... Varo! Se on siinä sun oikeellas. Huomasi kyllä. Se vaan hyppäs siihen min eteen ja me kuoli. Min ei ehtinyt reagoimaan mitään. Se vaan niinku... Eikä direktori on pois pelistä ja Proto on enää jäljellä. Yy vittu. Juu, mie... Aika dick move, se vaan tulee tohon eteen sille. Se on koko ajan mun takan mukaan, en mä viitti katso taksepäin. Älä katso taksessa. Penni, mihin vittu sä nyt oikein kuvit? Et sä nyt varmaan siihen näytön päälle mene, hei. Tää meidän kissa on kiva, kun tää koittaa tohon näytön päälle mennä. Niin. Sä oot liian läski siihen. Senkin pullukka. Nyt pullukka rauhoitut. Rotoko tapa taaksesi? Et uskalli. En. I dare you. Oot kuningas, jotka katsot taaksepäin. Challenge not accepted. Siellä näkyy lappu. Mene sinne päin. Otas pikkasen vasemmalla. Siellä. Suoraan eteenpäin. Näetkö sä? Tuo metäs. Nyt pikkasen oikealle. Siellä näkyy. Ei. Älä vaan mene niitten puitten välistä. Proto, tuleeks jännä kakka? Pikkane. Juokse! Tuo mun jalka! Oi vittu, mä potkasin pöytää! Etkä sin luovuta? Oi vittu, mä potkasin mun pöytää! Oi! Ei vittu, mikä dick move! Ai jumalauta! Onks tää end of record? On! Ai.